Nyt ei enää. Tuosta. Kauhean lelujaa. Hieno! Ai kauheeta! Tulee päälle! Hienosti! Missäs on namit? Hettinen, mä olen hukannut me maggarat. Äkkiä nyt namia! Äkkiä namia! Oota hetki! Ei saa! Ei se haittaa, me vislataan ne sitten tänne takaisin. Hauska syöttää, kun 3 hampaa tuli. Vislaan nyt! Noniin. Äkkiä! Tuli 4! Nessa hyytyy. Nessa hyytyi kyllä ylämäkeen. Oi raukka. Kato. Ei. Hienosti menee. Mä vislaan ne tänne. Nyt ne tulee luja. Ai, kauheeta! Herra isä! Hirveä loikka. Ai kauhe! Hyvä! Hienosti! Hyvä! Valkoinen tuli semmoista kyytiä, että... Kyllä te ootte taitavia. Aika sormi. Hyvä.